lissuriputissi varmaan olisi silleen niin kuin ehkä lähinnä sitä. Joo, se on niin kuin semmoinen interaktiivinen kokkishow. Mulle tulee vaan semmosia tosi alatyylisiä jotenkin mieleen. Joo, sit kun tanssitaan ihan salissa, niin ei siinä niinku oteta vaatteita pois. Jotenkin tissien heilutteluun jotain. Eläinten oikeudet, joo. Feminismi. Meinaat sä kuunnella mua? Mä oon silleen luurit päässä ja sit mulla on liesi ja sit mä oon silleen hei siellä